Se olisi taas sunnuntai ja sunnuntai-siivouksen aika, joten tervetuloa seuraamaan mun siivouspäivää. Mä aloitan aina lakanoiden vaihtamisella. Ei ole oikeasti mitään parempaa kuin katsoa sunnuntai-iltana sarjoja, käydä saunassa ja sitten mennä nukkumaan puhtaisiin lakanoihin. Sunnuntai on muutenkin mun lempparipäivä siivota, koska silloin on aikaa kaikista eniten. Ja sitten uusi viikko on kiva aloittaa puhtaassa kodissa. Nyt on ihana, kun on vähän valosampaa ja aurinkokin paistaa. Mut huomaa kyllä, että mitenkä pölyssä koko koti on. Mut sitä ei ole vaan huomannut, kun on ollut niin pimeetä. Sitten tää koiran karva on oikeasti joka paikassa meillä. Yleensä mä otan damp dusterilla ton sohvan, mutta nyt ei ollut sitä. Niin käytiin ikkunalastaa ja toikin toimii kyllä ihan superhyvin. Keittiössä ei ollut hirveästi mitään siivottavaa. Täältä vaan laitoin tiskit koneeseen ja puhistin ton tiskialtaan ja tasot. Mutta sitten kylppärissä olikin taas pienoinen kaos. Täällä mä laittelin vaan pyykkejä pois ja uusia pyykkejä koneeseen. Pyyhin kaikki pinnat ja imuroin. Ja hei, kertokaa muuten kommenteissa, että haluaisitteko te näitä siivouspäiviä enemmän voice-overilla vai ilman. Mä ehkä itse tykkään enemmän ilman, mutta toisaalta kun näissä puhuu, niin saa kerrottua asiansa paljon paremmin kuin sit, että olisi vaan musiikki päällä. Niin kertokaa teidän mielipide. Mä olisin halunnut pestä ton kylppärin lattian, mutta mulla alkoi tulemaan vähän kiire. Niin äkkiä vaan moppasin. Ja tässä mulla oli käytössä muuten toi sinin lattianpesuaine. Ja kattokaa miten likainen tää lattia oli hyvin. Sen jälkeen vaan siivousliinat pesupussiin. Ja tää on ihan superhyvää tää huonetuoksu. No siitä alkoikin olemaan valmista. Kiitti kun katsoit ja palataan taas seuraavassa videossa.